No niin, tervepä tuloa taas vaihteeksi kerran tähän meikäläisen piano-opintojen pariin. Kun tätä edistetään tätä taitoa tässä ja kehitetään sitä, niin mä ajattelin, että taas soitellaan vähän noita hengellisiä kappaleita hiukan. Mä koitan harjoitella sitä Jeesus-kappaletta ja sitten niin tähän alkuun vähän haetaan näitä soundeja taas hiukan, jos löytyy jotain soundia tästä pääsen. Jos löytyisi ihan itse joku soundi tästä nyt, sillä on hyvä aina aloitella vähän ja venytellään käsiä ja käpäliä tässä hiukan, niin lähdetään sitten katselemaan, löytyykö tästä soundia. Löytyykö tune? Ihan mielenkiintoista pientä soundin pätkää sieltä hän rupesi löytymään. Nyt se rupesi tää päivässä, että en menin kanssa siinä hiukan muistelemaan, joo. Lähdetäänpä soittelemaan sitä, treenailemaan sitä Jeesus-kappaletta sitten seuraavaksi tässä näin. Katsotaan millä lähtee menemään. Vedetään tämmönen parinkymmenen minuutin hyvin harjoittelu tässä. Vedetään tämmönen parikymmenen minuutin harjoittelu tässä, tai eka kerta tänään, kun mä soitan pianoa, niin vähän kankkeeta tää meno. Thank you.
aika paljon on vielä hei hetkinen harjoiteltavaa tässä kappaleessa, että tämä menisi sillä tavalla kuin mä tahtoisin. Jotenkin tämä asentokin oli vähän kämänen kyllä nytten, että tehdäänpä sillä tavalla, että kuunnellaan tuota Aave Mariaa vähän, että millainen se kuulisi niin kuin soittaa ja sitten koitetaan soittaa perässä. Mun kahvia tossa, niin. Nopeita kohtia. Mä olisin tätäkin soittanut väärällä melodialla. Joo. Elikkä olen nyt kuullut mitä pitää tehdä, niin nyt yritetään päästä siihen mitä on korva kuullut. Lähdetäänpä siitä ruotimaan. Katsotaanpa onnistuuko mä niissä nopeissa melodisissa kohdissa. Thank you.
Okei, elikkä seuraavaksi soitetaan Nocturne. Ja sit mä ajattelin, että sen jälkeen pidetään lyhyt hetki vielä nuottia opiskelussa, eli tehdään tämmönen pieni lyhyt tehotreeni. Se meni ihan okei, joo, niin nyt mä ajattelin sitten, että katsotaanpas vähän näitä nuotteja, eli lähdetään hakemaan täältä päiväseltä ja menninkään lähdetään, eli AM oli tämä. Sitten DM oli. Tästä tuo E, se taisi olla tämmönen. Näitä vaikeita.
improvisointu. Semmonen sointu löytää kuin G-sointu. Noin, nyt on saatu vähän treenattua tätä. Ja sitten ihmettä ja kummaa, että aivot pysyy virkeänä. Mutta kumminkin tehdään samaa asiaa. Elikkä... Sitten kun mä tuun vähän paremmaksi tässä, niin mä vähän laulan näitä. Niin kuin... Auringossa aina varjo seuraa kulkijaa, niin tämä nyt meni ihan nuotin vierestä. Mutta mä yritän sitten vähän niin kuin laulaa tässä mukana, eli mä voisin vähän testata sitä, että auringossa. Millaista lauletaan? Ei, mä laulan Päiväsadeen menninkään äänellä. Niin mä en oikein laulanut tätä. Auringossa aina. Mä en osaa laulaa itse asiassa tätä. Mä en osaa yhtään laulaa tätä. Tähän on ihan kamalaa. Ihan kamalaa. Lähdetään kokeilemaan tätä. Auringossa aina. Varjo seuraa kulkija. Niin se menee vähän jotenkin tollain. Sointu kun tuo ähävä sit lähti. Tekee tää aika vaikee. Kamala määrä sointuja. Ei kyllä tuu mettää näiden hakemisesta. Kauhea määrä sointuja. Tää ihme ja kumma on paljon vaikeampi. Koitetaan soittaa sitä ilman sointuja. Elikkä... Kokeillaan uudelleen tuota säkeistöä, eli lähdetään hakemaan tätä A-ta. A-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 
mä kerron tuo päivänsarjan menninkään kaikki ne sointuines. On todella hidasta nyt, kun mä harjoittelen tästä tätä hommaa, mutta ei se mitään. Mikäs olisi semmonen kiva kappale vielä tähän loppuun soittaa, niin annetaan tämä nyt hautua hetken aikaa aivoissa, ettei se tehdä liikaa. Että kun tää nuottien opiskelu ei oo kivaa, mutta se on nyt pakko hoitaa tää homma, jos mä meinaan alkaa pianistiksi, niin... Mä ajattelin tehdä käsien asentotreeniä, mutta sen voisi tehdä myöhemmin tänään. Soitetaan tämä mukava Green Sleeves nyt vielä tähän väliin. Oikealla kädellä vai... Taitaa mennä sillä lailla tää Greensleeves, että vasemmalla kädellä niin pidetään pohjassa ja oikealla niin päästä tätä irti nopeampaa. Se melodia on sit oikee. Et on harjoiteltava vielä tossakin kappaleessa. Soitetaan kerran vielä Nocturne, koska se on henkireikässä kappale, niin opetellaan sit siihen tää sessio. Thank you.
tässä ollaan pääsemässä tähän hommaan kyllä vähän sen kiinni. Ei oo kauhean hyvää kahvia ei kyllä tullut, mutta... Joo, itse asiassa tossakin ollaan vähän kehitytty, että saadaan sieltä omasta päästä keksittyä jotain soundeja, mitkä edes jotenkin toimii yhdessä, mutta... Niin, elikkä päätetäänpä tämä harjoitus nyt tähän sitten ja jatketaan taas illemmalla tai miten sit ikinä jatketaankaan. Että tämä on pianopainotteista tämä kanava, mutta kun... Asperger-ihminen ylläpitää tätä, niin se näyttää tämmöiseltä se kanava sitten, että ne, ketkä pysyy matkassa mukana, niin isot kiitokset ja hyvää päivänjatkoa kaikille.